linnoja etsiessäni seuraan Aulis Ojan jälkiä. Hän julkaisi 1945 artikkelin Varsinais-Suomen Takamaan tarunnut. Olen tällä kulttuurimatkalla saapunut Halikkoon. Halikko-luvulta peräisin olevassa kivikirkossa on vietetty merkittävien henkilöiden häitä ja sinne on muun muassa haudattu Suomen ensimmäinen kenraalikuvernööri Kustaa Mauri Armfelt. Halikon vesitorni on naamioitu linnan näköiseksi, mutta kyseessä ei ole todellinen kulttuurimuistomerkki, vaan jäljennös. Tämä oja muodostaa erään Halikonjoen latvahaaroista. Olen nyt Halikon pitäjän takamailla Vaskion kylän Kumion maalla. Täällä kerrotaan perimätiedon mukaan sijainneen Vellon linna joskus 1200-luvun alkupuolella. Linna oli ilmeisesti puinen, joten siitä ei ole juuri mitään jäljellä. Ainoastaan perimätieto, joka kertoo sen täällä sijainneen. Muinaislinnojen välillä kulkevat muinaistiet. Niitä seuraten voi löytää linnalta toiselle. Linnat onkin aikoinaan perustettu vartiolinnoiksi näiden teiden varsille. Olen nyt Kuusjoen pitäjän Raatalan kylän takamailla. Tuon metsäsaarekkeen tienoilla kerrotaan sijainneen Kaupinlinnan. Sitä on käynyt tutkimassa jo vuonna 1845 itse Satusetä Topelius. Nykyään paikalla jyräävät metsäkoneet. Kuusjoelta Koskiteelaan johtavan tien varressa on tämä Kaupinlinnaa koskeva tietotaulu. Järjestyksessä seuraava linna, Koskiteelässä sijaitseva Hevonlinna, on nykyään ulkoilukeskuksena. Kosken Hevonlinna toimii nykyään suosittuna talviurheilukeskuksena, joka tosin kesäaikaan on melko hiljainen. Kyseessä on itse asiassa harjualue, josta suurin osa kuitenkin on kuljetettu pois tienrakennustarkoituksessa. Tie, jota ajan, on muinainen Huovintie, joka muun muassa yhdisti Hevonlinnan Ikkalanlinnaan. Tie lienee otettu käyttöön jo ennen historiallisen ajan alkua. Edessä oleva kivi on nimeltään Parravaha. Kivi, jossa usean pitäjän rajat liittyvät toisiinsa. Sana vaha tarkoittaa sivumennen sanoen lounaismurteissa rajakiveä. Olen nyt Karinaisten Kyrön kylässä, jossa oletetaan
muinaisen Närpin kartanon sijainneen. Kyseinen kartano on eräs Ojan mainitsemista linnoista, joista perimätieto kertoo. Muinainen Helttuan kartanolinna Pöytyällä lienee sijainnut jossakin näillä main lähellä Loimaan rajaa. Pöytyän Vauraan kartanolinna on seuraava listalla. Tuo Vauras linna lienee sijainnut jossakin täällä Aurajoen yläjuoksulla Pöytyän Haverin kylässä. Päätämme Varsinais-Suomen takamaiden linnakierroksen tänne entisen Paattisten pitäjän Ikkalan kylään, jossa oletetaan muinaisen Ikkalan linnan sijainneen. Alue kuuluu nykyään Turun kaupunkiin. Kierros tehtiin maanantaina 26. heinäkuuta vuonna 2004.